Tervehdys! Tultiin tässä hiihdon kesäkisojen lomassa piipahtamaan tänne koronapääkaupunkiin. Tässähän kävi nyt niin, että kun THL:n virkamiehet esittivät viikko sitten, että suljetaan pääkaupunkiseudun ravintolat 3 viikoksi, niin ensin tuli haukut, mutta sitten hupsista keikkaa lipsahtikin puolen Suomen kapakat 3 viikoksi kiinni vähän myöhemmin. Hallitus on nyt innostunut keksimään uusia termejä, kuten sulkutilan, joka ehkä on samaa sukua sille vuoden takaiselle rajat kiinni, kun rajoja ei pantukaan kiinni. Saa nähdä nyt sitten, miten tämän sulkutilan kanssa käy. Sanat ovat vaarallisia, varsinkin loppukiri, koska sitä voi käyttää vain kerran, nimittäin jos käykin niin, että aloittaa loppukirin takasuoralla ja hyytyy takakaarteeseen, niin se on sitten siinä. Mutta urheilutermeissä pysyäksemme ei muuta kuin dopingia kehiin ja vähän äkkiä, nimittäin Britanniassa, joka on päässyt hyvään vauhtiin rokotuksissa, ovat myöskin tartunnat laskeneet jo 3:nneksella rokotusten alkamisen jälkeen. Ja Briteissä, jos jossain, luulisi olevan myös sitä brittimuunnosta. Hallituksen tiedotustilaisuudessa tarvittiin oikeusministeri kertomaan, että valmiuslakia ei poikkeusolojen toteamisesta huolimatta oteta käyttöön, mutta pelkkä sana sulkutila ryöpsäytti taas käyntiin keskustelun kuntavaalien siirtämisestä. Tämä siitä huolimatta, että pääministeri Sanna Marin on nyt 2 viikonloppuna peräkkäin todennut, että on ollut hyvä, että kuntavaaleja ei siirretty. No, jos ne nyt sitten kuitenkin aiotaan siirtää, niin päätös olisi varmasti syytä tehdä mahdollisimman pian, sillä eilen sattumoisin median sähköposteihin kilahti sosiaalidemokraattisen puolueen kutsu kuntavaalikampanjan avajaisiin. Nimittäin viikon päästä lauantaina pääministeri Sanna Marin aikoo polkaista SDP:n kuntavaalikampanjan käyntiin, joten varmaan nyt tähän joku tolkku ainakin siihen mennessä on luvassa. Jos on välillä tuntunut koronan viestintä vaikealta ymmärtää, niin ei syytä huoleen, ettei ole yksin. Nimittäin Kymenlaaksossa, joka on lasketellut nyt 6 viikkoa alamäkeen ilmaantuvuus- ja tartuntaluvuissa, on ihmetelty sitä, että maakunta siirrettiin viime viikolla leviämisvaiheesta kiihtymisvaiheeseen. Maallikko olisi saattanut kuvitella, että leviämisvaiheen taltuttua seuraa laantumisvaihe, mutta sellaista sanaa ei koronasananikkarien käsikirjasta taida edes löytyä. Seuraava vaihe olisi sitten perustaso, mutta siihen on kymenlaaksolaisillakin vielä matkaa. Viikon sitaattipalkinto joudutaan jakamaan, sillä tällä kertaa kilpailu oli niin korkeatasoinen, että tuomaristo ei pystynyt ratkaisemaan voittajaa. Niinpä voittajia on 2. Annika Saarikon ainoastaan rajoitettu noudatus auttaa. Ja toisaalta Krista Kiurun maanmainio sutkaus. Tämä on se keskeinen pihvi, jonka edessä kaikki olemme polvillamme. Ja lopuksi meiltä kysytään, miksi ne baarit ja ravintolat suljetaan vasta 8.3., kun siihen on vielä jonkun verran aikaa. Keskeinen syy on se, että Kummelista tuttu Mauno Ahonen ehti jo Säätytalon portailta päättää raporttinsa. Lähden Ohranjyvään viikoksi.